Leppäjokerit on tämän viikonlopun Tallinnassa. Millainen fiilis lähtee viettämään 51-vuotias juhlaviikonloppu? Hyvä, tosi hyvä fiilis. Tuossa oli vähän eilenkin, kun tultiin, niin vähän erilainen lähestyminen matsi, että hypättiin laivaa eikä koneeseen. Ja pari tunnin siipale sitten tänne. Toisessa on ollut ihan astaa. Hieno hotelli ja nyt sitten aamuja edessä. Sä oot tietysti jo juniorista asti pelannut jokereissa. Mikä on sun paras jokeri muisto? Varmaan täytyy sanoa, että koko se aika jokereista on ollut hienoa. Saanut kasvaa tuo organisaation mukana ja päässyt olla mukana. Minkälainen paikka Tallinna on pelata? No en vielä tiedä, että aamu jäätä, piirtokaa vedettiin vielä jäähä. Että hieno halli ainakin näyttäisi olevan sisältäpäin, että vieläkin on odotetaan, mutta hieno kaupunki. Tämä on moneen varmaan 15 vuotta en ole käynyt täällä, että siinä mielessä muuttuu aika paljon. Spartak Moskova tänään vastassa, minkälainen joukkue sieltä tulee? No hyvin on vissiin pärjännyt, on hirveästi kerennyt seuraamaan, mutta hyvin yksilöitä ja pitää olla hereillä, mutta hyvä joukkue sieltä tulee vastaan. Ja millä jokerit jatkaa tänään hyvää virettä? No meillä on ollut hyvä meininki tässä pidemmän aikaa, että kokeillaan tänään saadaan semmoinen ehjä 60-vuotias, pysytään meidän pelisysteemissä ja hoidetaan homma ilman aikaa siinä muuta. Ja lopputulos veikkaus? Jaa, olisiko semmoinen, no nolla me pidetään ja sanotaan, että kolme me tehdään ainakin. Kiitos.